mulla on ilmeisesti tapana aina olla tämmönen piikki lihassa, niin aloitetaan nytten taas sillä tavalla tääkin kokous. Äsken laulettiin hienosti tuossa valtavan hienoa laulua, mutta mulla tuli siitä saman tien mieleen tätä Luukkaan evankeliumista, sieltä 12 luku ja 34 jae, jonka tahdon tähän alkuun puhua teille. Täällä sanotaan yksinkertainen totuus. Sanotaan näin, sillä missä teidän aarteenne on, siellä on myös teidän sydämenne. En tiedä, oletteko huomannut, mutta aika helppo laulaa Jumalalle, että hän on meidän aarteemme, hän on meidän kaikkemme, minä rakastan häntä. Mutta oletko huomannut, että välttämättä päivässä ei löydy aikaa viettää hänen kanssaan? Silloin ne on vaan sanoja. Sillä mitä me rakastetaan, sillä meillä on aina aikaa. Missä meidän aarre on, siellä on meidän sydämemme. Mutta kiitos Jumalalle, hän itse tahtoo ohjata meidän sydämemme ajatuksia siihen suuntaan, että voisimme todella laulaa, että hän on meidän aarteemme. Olen löytänyt aarteen. Kiitos Jumalalle. Se teksti, joka mulla on sydämellä, liittyy vahvasti suhteeseen Jeesuksen kanssa. On tänä päivänä sillä tavalla, että monet on uskossa, mutta ei omista suhdetta Jeesukseen. Ja usko ilman suhdetta Jeesukseen on uskonto. Se ei ole silloin sitä, mitä Jumala todella haluaa. Kun Jumala loi ihmisen, niin Jumala loi ihmisen sillä tavalla, että Jumalan ja ihmisen välillä oli katkeamaton yhteys. Jokainen ihminen tajuaa sitä tai ei, niin kaipaa tämän tähden aina yhteyttä Jumalaan. Puhutaan Jumala-kaipuusta ja muitakin sanoja voidaan toki käyttää. Nyt myös Jumala on edelleenkin sama. Raamattu sanoo, Jumala on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja hän on myös sama tässäkin mielessä, että hän tahtoo olla yhteydessä Jumalan kanssa. Jumala kaipaa viettää aikaa sinun kanssasi. Jumala tahtoo omistaa suhteen sinun kanssasi. Se on hänen tahtonsa meitä kohtaan. Mutta niin kuin me ymmärrämme, niin synti tuli ihmisten elämään ja Jesajan kirjassa siellä 59. luku, niin täällä sanotaan heti alusta meille muutamia asioita. Tämä synti nimittäin katkasi yhteyden Jumalaan. Täällä sanotaan näin. Katso, ei Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan eikä hänen korvansa kuuro kuulemaan, vaan teidän pahat tekonne erottavat teidät Jumalastanne. Ja teidän syntinne peittävät teiltä hänen kasvonsa niin, ettei hän kuule. Siis Jumala kyllä tahtoisi kuulla ihmistä, mutta synti on sellainen asia, joka estää Jumalaa kuulemasta jopa meidän rukouksiamme. En tiedä milloin viimeksi olet kuullut, että tällä tavalla tämä asia tuodaan esille, mutta Raamattu opettaa näin. Raamattu on hyvin selkeä tässä. Sellainen ihminen, joka elää synnissä, Jumala ei kuule edes hänen rukouksiaan. Ensimmäisen kerran, kun Jumala kuulee ihmistä, on silloin, kun ihmisen elämässä on etsikkoaika. Ja silloin ihminen rukoilee Jumalaa ja huutaa hänen puolensa, että anna minulle minun syntini anteeksi. Se on ensimmäinen rukous, jonka Jumala kuulee. Mutta ennen sitä yhteys on kokonaan kadonnut. Voisi sanoa näin, että synti on ikään kuin muuri ihmisen ja Jumalan välissä, joka estää yhteydenpidon Jumalaan ja estää myös sen, että Jumala voisi siunata meitä. Se sanotaan täällä apostolien teoissa siellä 3. luku ja 26. jae. Teille ensiksi Jumala on herättänyt poikansa ja lähettänyt hänet siunaamaan teitä, mutta nyt tulee ehto. Kun käännytte itse kukin pois pahuudestanne. Siis Jumalalla on meille lupauksia, mutta lupauksille on aina jokin ehto. Ja tämän ehto on se, että jos tahdot, että Jumala siunaa sinua, niin sinun tulee tehdä parannus, laittaa synti pois sinun elämästä. Eikä Jumala sano, että nyt yritäpä siitä keksiä jotakin voimaa, vaan Jeesus sanoo täällä ilmestyskirjassa siellä 1 ja 5. Tai Jumalan sana sanoo ilmestyskirjassa siellä 1 ja 5 tästä syntiasiastakin tällä tavalla.
ja Jeesukselta, Kristukselta, uskolliselta todistajalta, häneltä, joka on kuolleitten esikoinen ja maan kuningasten hallitsija, hänelle, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. Joskus kuulee sellaista julistusta, ja mä myönnän ihan rehellisesti, että joskus itsekin julistanut niin, että vaaditaan, että kansan täytyy tehdä parannus, ja se on ihan oikein. Mutta jos siitä jää puuttumaan tämä, että Jumala antaa itse siihen voiman, niin se saa ihmiset vain suorittamaan, mutta ei ole voimaa tehdä parannusta. Mutta Jeesuksen veri on jo päästänyt meidät meidän synneistämme. Kyse ei ole siis siitä, löytyykö sinulta voimaa, vaan siitä, että Jumala on tehnyt jo työn sinun puolestasi. Kiitos hänelle siitä. Tuon veren kautta, joka myös puhdistaa meidät, joka vapautti meidät synnistä, niin sen kautta myös avattiin pääsy kaikkein pyhimpään, sanoo Raamattu. Tuon veren kautta me kelpaamme täysin Jumalalle. Mutta nyt Jumala ei tahdo, että meidän uskomme jää vain tähän, että ainut mitä meillä on kertaa meidän uskosta on, että vuonna 72 sain syntini anteeksi. Ja edelleen vuonna 2024 se on vieläkin sama. Vuonna se ja se sain syntini anteeksi. Mitään ei ole tapahtunut sen jälkeen, vaan Jumala tahtoo, että usko menee eteenpäin. Hän tahtoo suhteen sinun kanssasi. Kiitos Jumalalle, hän on elävä Jumala. Tämä ei ole uskontoa. Raamattu sanoo, hän on me kanssamme päivittäin. Eli kukaan ei ole siis tällä matkalla yksin. Jopa silloin, kun ihminen epäonnistuu, niin Raamattu sanoo, Jeesus on vieläkin rinnallamme. Sanooko Raamattu näin? Jos ette usko, niin kääntäkää Johanneksen ensimmäiseen kirjeeseen toinen luku ja sieltä ensimmäinen jae. Siellä sanotaan, jos nyt käännän tälleen vapaasti, miten alkukieli se kääntää. Tämän minä teille kirjoitin, ette syntiä tekisi, mutta sitten sanotaan, jos joku syntiin lankeaakin, on meillä kuitenkin puolustaja. Eli hän on silloin vielä siinä. Sitten kyllä Raamattu sanoo myöhemmin, että jos me tahallamme teemme syntiä, ei ole enää uhria meidän edestämme. Ja se taas tarkoittaa sitä, että lähdetään elämään synnissä. Silloin ei ole kyseessä enää lankeamus. Mutta joka tapauksessa silloinkin, kun me epäonnistumme, hän on siis vieläkin rinnallamme. Hän on meidän kanssamme, mutta hän tahtoo näyttää meille, missä me epäonnistuimme. Näyttää todeksi synnin sen takia, että hän voi nostaa ylös ja puhdistaa. Kiitos Jumalalle. Usko on sellainen asia, että tämä ei ole tunteista kiinni, vaan tämä on Jumalan sanasta kiinni. Vaikka tunteet sanoo myrskyjen keskelläkin, että missä on Jeesus, niin sana vakuuttaa, hän on sinun kanssasi. Ihan siinä vieressä. Hän ei ole kadonnut mihinkään. Ja hän on meidän kanssamme todella joka hetki, jos vain pysymme Jeesuksessa ja pysymme hänen sanassaan. Se sanotaan siellä ensimmäinen Samuel-kirja 15:23. Siellä Jumala sanoi Saulille, että koska sinä olet hyljännyt Jumalan sanan, on Jumala hyljännyt sinut. Jos siis ihminen lähtee elämään vastoin Jumalan sanaa, ei enää Jumala ole hänen kanssaan joka hetki. Mutta jos ihminen tahtoo pysyä Jumalan sanassa, seurata Jeesusta, niin joka päivä silloinkin kun tuntuu missä on Jeesus, niin hän on sinun kanssasi. Psalmi 25. Särkän Mika on todennäköisesti ottanut tämän täällä seurakunnassa, mutta espanjalainenkaan käännös ei kuulu pelkästään Särkän Mikalle, kiitos Jumalalle. Voisi sanoa tällä tavalla. Joku on joskus sanonut, että ei saisi käyttää samoja Raamatun paikkoja, niin mä ajattelin, että ei terve mitä touhua. Että jos me ei saada käyttää samoja Raamatun paikkoja, niin sitten on hyvä heittää koko Raamattu jo kokonaan pois. Ihan varmasti on jokainen Raamatun kohta saarnattu läpi, mitä Raamatusta löytyy. Täällä psalmissa 25 ja 14 jae meidän Raamattumme sanoo näin. Herran neuvo on tunnettu niille, jotka häntä pelkäävät, ja hän ilmoittaa heille liittonsa. Mutta espanjalainen Raamattu sanoo, intiimi yhteys Jumalaan on niillä, jotka häntä pelkäävät. Ja mä tarkistin vielä englantilaisesta, että onko tämä espanjalainen vaan väärä käännös. Niin englantilainen Raamatun käännös sanoo näin, ystävyyssuhde Jumalan kanssa on niillä, jotka häntä pelkäävät. Se siis osoittaa sen, että kristinusko ei ole uskonto, jossa vain noudatetaan käskyjä ja toimitaan tietyllä tavalla, vaan sen tulee olla suhde elävään Jumalaan.
Kun sinulle ensimmäistä kertaa julistettiin synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä, niin se oli alku tälle matkalle. Mutta nyt Jumala tahtoo lähteä viemään eteenpäin tätä sinun uskon elämääsi. Hän tahtoo, että sinulla on suhde hänen kanssaan välimiehen Jeesuksen Kristuksen kautta. Luukkaan evankeliumi, sieltä 9. luku ja 20. jae. Täällä sanotaan eräs kysymys, jonka Jeesus esitti opetuslapsilleen. Niin hän sanoi heille, kenenkä te sanotte minun olevan? Pietari vastasi ja sanoi, sinä olet Jumalan Kristus. Nyt kerran Jeesus kysyi tämä opetuslapsilta, mutta tämä on todella hyvä kysymys esittää juuri tänään myös meille. Kuka Jeesus on sinulle tänään? Mitä hän merkitsee sinulle tänään? Äläkä heti vastaa totuttuun tapaa tiedät oikean vastauksen, että hän merkitsee minulle kaikkea. Vaan ihan rehellisesti pysähdy miettimään, mitä hän tänään sinulle merkitsee. Kuka Jeesus on todella sinulle tänään? Onko hän sinulle rakas? Onko hän sinulle läheinen? Kuinka hyvin sinä tunnet Jeesuksen? Raamattu sanoo, että me kasvamme Jeesuksen sisäisessä tuntemisessa. Se on siis meidän kasvuamme. Niin kuin mä sanoin, niin monet ihmiset on uskossa, mutta he eivät omista henkilökohtaista suhdetta Jeesukseen, ja Jeesus tahtoo, että siihen tulee muutos. Esimerkiksi toisessa Pietarin kirjeessä opetetaan meitä ja sanotaan, että meille on lahjoitettu kaikki, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta. Niin tärkeää on siis oppia tuntemaan Jumalaa yhä enemmän, päästä lähemmäksi Jumalaa. Sen tuntemisen kautta, kiitos Jumalalle, on lahjoitettu meille kaikki, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Toinen kohta toisessa Pietarikirjeessä sanoo, että armo lisääntyköön meille Jumalan tuntemisen kautta. Hän siis tahtoo, että suhde olisi sellainen, että tunnet Jumalan, keneen uskot. Paavalilla oli sellainen suhde Jumalaan. Toinen Timoteus-kirje, sieltä 1. luku ja 12. jae. Siitä syystä minä myös näitä kärsin, enkä sitä häpeä, sillä minä tunnen hänet, johon minä uskon. Ja olen varma siitä, että hän on voimallinen siihen päivään asti säilyttämään sen, mikä minulle on uskottu. Miksi Paavali oli näin varma, että Jumala on voimallinen säilyttämään sen, mitä hänellä oli uskottu? Koska hän tunsi Jumalan, keneen hän uskoi. Korjette Puum sanoi joskus, kun oli sellainen tilanne, että Herran vastaus tai ilmestyminen viipyi, että voi se on niin Jumalan tapaista. Jumala ilmestyy usein viime tingassa, mutta ei koskaan myöhässä. Hän ei mennyt paniikkiin siinä tilanteessa. Miksi? Hän oli oppinut tuntemaan Jumalan. Hän tiesi, että Jumala ei koskaan ilmesty myöhässä. Kiitos Jumalalle. Tarkennetaan vielä vähän tätä asiaa. On eri asia tietää paljon Jumalasta, kuin tuntea todella Jumala. Mä oon käyttänyt monta kertaa samaa vertausta, mun mä seuraan todella paljon jääkiekkoa ja Oskukin seuraa todella paljon jääkiekkoa. Sanoiko se aamen siihen? Joo. Joo. Niin, molemmat seurataan todella paljon jääkiekkoa. Jos multa esimerkiksi kysytään Porin Ässien jostakin pelaajasta, niin mä saan suunnin piirtein kertoa, että mistä kaupungista se on kotoisin, onko sillä siskoja ja veljiä. Riippuen pelaajasta, niin voin kertoa hänen vanhempiensa nimen, voin kertoa, missä hän aloitti uransa. Minä tiedän todella paljon jääkiekkoilijoista, mutta en mä tunne yhtä ainutta jääkiekkoilijaa. On paljon ihmisiä, jotka tietää paljon Jumalasta, tietää paljon Raamatusta, mutta he eivät todella tunne elävää Jumalaa. Se on siis eri asia. Myös me saarnamiehet, niin voidaan sanoa tällä tavalla, me kuullaan niin paljon toisistamme juttuja, että ennen kuin me ollaan edes nähty toisemme, niin me tunnutaan jo, että me melkein tunnettaisiin toisemme, mutta ei me vielä tunneta kuitenkaan. Nyt kuitenkin Jumalan tahto on se, että hän tahtoo ilmestyä meille itse kullekin. Hän tahtoo, että opimme tuntemaan häntä yhä enemmän, mutta kysymys on, että miten se tapahtuu. Ja se on nimenomaan suhteen kautta.
yhteyden kautta, viettämällä aikaa Jeesuksen kanssa. Ja siksi me nytten syvennytään hieman tähän suhteeseen, mitä se on tai mitä sen tulisi olla. Ensimmäinen asia, mitä suhde Jeesukseen tulisi olla, niin se on rakkaussuhde. Mistä Raamattu sanoo, että Jumala on ensin rakastanut meitä ja siksi mekin voimme rakastaa häntä takaisin. Jumala antoi poikansa Jeesuksen sovittamaan synni, joka piti meidät erossa Jumalasta. Hän myös nousi kuolleista, kiitos Jumalalle, ja hän elää tänä päivänä. Jos ei ole tätä rakkaussuhdetta, niin ei voi olla työsuhdetta eikä palvelijasuhdetta. Monet kyllä palvelee Jeesusta, mutta ei vielä tunne häntä, eivät omista rakkaussuhdetta häneen. Ja mä epäilen, että tämä on juurikin sitä porukkaa, mistä opetetaan siellä Matteus 7:22. En nytten lue sitä, mutta heistä sanotaan, että he tekivät paljon kaikkea. Oikein sanovat Jeesukselle, että sinun nimessä me profetoimme, ajoimme ulos riivaajia, sinun nimessä teimme sitä, tätä ja tuota. He kyllä palvelivat, mutta ei omistaneet suhdetta Jeesukseen. Ja siksi tämä on niin tärkeä asia. Ensimmäinen Johanneksen kirje, sieltä 4. luku, sieltä 9-10 jakeet, varmasti tuttuja meille kaikille, mutta joskus Jumalan sanan asiat on sellaisia, me tiedetään ne, mutta me ei toteuteta niitä. Ja Jumala tahtoisi, me toteutetaan niitä. Täällä sanotaan näin. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Ei siis nyt niin, että saisi synnit anteeksi, vaan että eläisimme hänen kauttansa. Sitten jatketaan. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Ja 19. jae sanoo tämän hyvin selkeästi. Me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Kiitos Jumalalle. Meillä on siis elävä Jumala, joka puhuu ihmisille, joka vaikuttaa ihmisten elämässä ja joka toimii ihmisten elämässä. Jeesus antaa synnit anteeksi, hän antaa hyvän oman tunnon, iankaikkisen elämän. Raamattu sanoo, hän nostaa, hän kantaa, hän pelastaa, hän antaa rauhan, hän antaa meille voimaa, mutta hän kaipaa viettää aikaa meidän kanssamme. Ja jos me emme viivy hänen kasvojensa edessä, hän ei pääse antamaan näitä asioita meille. Ja siitä me pääsemmekin siihen, että on myös meidän puolemme tässä asiassa. Ja se on se, mistä minä jo heti alussa aloitin. On olemassa sanonta, mitä me rakastamme, sille meillä on aina aikaa. Onko meillä aikaa Jumalalle? Kaipaatko juuri sinä hänen yhteyteensä? Kaipaatko hänen läsnäolonsa? Jos me rakastamme Jeesusta, niin vastaus on kyllä, mutta jos rakkaus on kylmentynyt tai on kadotettu ensimmäinen rakkaus, niin vastaus ei ole kyllä. Tästä ensimmäisen rakkauden kadottamisesta varoitettiin Raamatussa erästä seurakuntaa ja sen huomaa siitä, että jos emme rakasta Jeesusta, emme kaipaa hänen yhteyteensä, emme kaipaa hänen läsnäolonsa, emme omista henkilökohtaista suhdetta, vaan elämme uskon elämäämme seurakunnan tai toisten uskovien kautta. Jopa musiikin kautta voidaan yrittää elää omaa uskon elämää. Pyritään saamaan joku tietty sielullinen kokemus. Mutta meidän tulisi elää Jeesuksen kautta, kiitos Jumalalle. Ja jos ensi rakkaus on kadotettu, niin se on sellainen asia, josta täytyy myös tehdä parannus. Mutta joskus on varmaan itsekin sortunut siihen, että on tästäkin asiasta vaan sanonut, että tehkää parannus. Ja kysymys on, miten? Se on ihan hyvä kysymys myös herättää siihen. Jos on ensi rakkaus kadonnut, miten sen voi saada takaisin? Eikä vaan sillä tavalla, että sanoo vaan, että no koettakaapa sitten itse keksiä, että ehkä te vielä tajuatte sitten, miten se ensirakkaus takaisin saadaan. Kerran oli tällainen tilanne Pietarin elämässä, että Pietari kysyi Jeesukselta, rakastatko sinä minua? Ja se oli Pietarille aika vaikea kysymys. Ei Pietari voinut vastata, vaikka Jeesus 3 kertaa kysyi mitään muuta kuin, että Herra, sinä tiedät sen, sinä tiedät, että rakastan.
siinä sinä tiedät sen, niin se pitää sisällään sen, että ei sitä rakkautta ole niin paljon kuin pitäisi olla. Jos minultakin tänään Jeesus kysyy, että rakastatko sinä minua, niin en uskalla tässä paukuttaa rintaan ja sanoa, että kyllä rakastan. Jumala tahtoo, että me ollaan rehellisiä. Joutuisi sanomaan, että Herra, sinä tiedät sen. Tiedät, että rakastan, mutta jotain siitä puuttuu. Se ei ole niin voimallista kuin pitäisi olla. Ja tämä oli hankala kysymys, varsinkin kun Pietari oli juuri langennut omassa elämässään. Mutta Pietari oppi tästä jotakin. Pietari oli kokenut sen, että ei auta liioitella Jumalan kanssa. Hän oli oppinut, että ylisanat ei kelpaa Jeesukselle. Ja että kaikki, mitä sanot Jeesukselle, ne koetellaan, että pitääkö se paikkaansa. Hän oli kerran sanonut voimakkaasti, vaikka kaikki muut kieltävät, niin minä en sinua kiellä. Mutta hän joutui tajumaan, että hän kielsi Jumala. Hän kielsi Jeesuksen, kun tämä asia koeteltiin. Ja nyt kun Jeesus kysyi, rakastatko sinä minua, niin Pietari ei enää puhunut ylisanoja. Hän oli oppinut tuntemaan Jumalaa sen verran, että ylisanat ei kelpaa Jumalalle, vaan hän tahtoo, että me olemme totuudellisia hänelle. Mitä tämä rakkaus sitten tarkoittaa, mistä Raamattu puhuu, niin Johanneksen evankeliumi, sieltä 14. luku, ja otetaan 15. jae. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Siis rakkaus on kuuliaisuutta Jumalalle. Toinen kohta sanoo, että joka minua rakastaa, se pitää minun sanani. Se on 21. jae. Ja tästä asiasta kirjoitettiin ilmestyskirjassakin Filadelfian seurakunnalle, jolla annettiin hyvä palaute. Ja mitä siinä sanottiin? Te ette ole kieltäneet, te olette ottaneet vaarin minun sanastani, ettekö ole kieltäneet minua. Siis he olivat toimineet oikein. Heillä oli rakkaus Jeesukseen. Ja se näkyi siinä, että oltiin otettu vaari Jumalan sanasta. Siellä noudatettiin Jumalan sanaa. Siellä rakastettiin Jumalan sanaa. Se oli esillä ja se oli ainut auktoriteetti tuon seurakunnan keskellä. Ja se oli oikeaa rakkautta Jumalaa kohtaan. Täällä sanotaan Johanneksen kirjeessä, sieltä 2. luku ja 4. jae. Joka väittää tuntevansa Jumalan, mutta ei pidä hänen käskyjään, on valehtelija. Eli se näkyy myös sillä tavalla, että jos joku ei pidä Jumalan käskyjä, niin ei hän rakasta Jeesusta. Se on valhetta, jos joku väittää, että hän rakastaisi, mutta samaan aikaan elää synnissä tai vastoin Jumalan sanaa. Ja siksi tämä onkin niin tärkeä asia meille, että rakkaus olisi se motiivi, että tahdomme pitää Jumalan sanasta kiinni. Tämä rakkaussuhde Jeesukseen on myös sen tähden tärkeä, että Jeesus opetti lopun ajassa, että tulee olemaan 10 morsiusneitoa. Se löytyy Matteuksen evankeliumi 25. luku 1. jakeesta eteenpäin. Jeesus sanoi, kun hän tulee takaisin, niin taivasten valtakunta on oleva tämän kaltainen. Oli morsiusneitoja, niistä 5 oli viisasta ja 5 oli tyhmää. Ja tyhmillä ei ollut öljyä tarpeeksi ja he eivät olleet valmiit, kun Jeesus tuli takaisin. Nyt tämä öljy, niin se on vertauskuva Pyhän Hengen vaikuttamasta elämästä. Siis nämä tyhmät, joilla ei ollut öljyä, niin heillä ei ollut Jumalan vaikuttamaa elämää. Miksi? Oli kadotettu suhde Jeesukseen. Ja mitä nämä tyhmät yritti tehdä? He yritti sanoa näille toisille, että antakaa te meille sitä öljyä. He siis yrittivät turvata toisten uskoon. Palaavaan seurakuntaan. Siihen, että mulla on vanhemmistoveljiä mun tutuissa. Mutta se ei kelvannut. Täytyy olla henkilökohtainen suhde kunnossa Jumalan kanssa. Se on sinun ja Jumalan kahden välinen asia. Ei auta, vaikka kuulisi maailman parhaimpaan seurakuntaan. Se ei pelasta ketään, vaan henkilökohtainen suhde. Nämä ei ole valmiita, kun ylkä palasi takaisin. He olivat joutuneet pois Kristuksesta. Raamatussa on myös muitakin ryhmiä, joista sanotaan, he eivät olleet valmiit, kun Jeesus tuli takaisin, ja osa aivan yllättyi. Mikä on syynä?
Miten voi olla niin, että osa aivan yllättyä, että miten niin mä en ollut valmis? Miten niin, Jeesus, sä et tunne mua? Siinä oli syynä se, ettei ollut tehty parannusta, ei omistettu suhdetta, vaan uskonto. Niin kuin mä luin, joka väittää tuntevansa Jumalan, mutta elää pimeydessä, on valehtelija. Joka ei pidä hänen käskyjään, väittää hänet tuntevansa, on valehtelija. Jeesus kysyi erää kysymyksiä, hän kysyi, että löytäneekö hän uskoa, kun hän tulee takaisin. Ja nyt Jeesus ei puhunut uskonnosta eikä päänuskosta, siis siitä, että uskoo, että Jumala on totta, josta Jaakob sanoi, että riivaajatkin uskovat sen, vaan Jeesus puhui, löytääkö hän uskoa, kun hän tulee takaisin, joka voitaisiin myös kääntää uskollisuutta. Eli uskoa, joka tottelee ja noudattaa Jumalan sanaa. Sellaista uskoa, joka perustuu suhteeseen hänen kanssaan, rakkaussuhteeseen, että pidämme hänen käskynsä, kiitos Jumalalle. Joku on sanonut, että tällä tavalla kun saarnataan, kun minä saarnaan, niin eikö tuu raskaaksi tuo uskoelämä? Ja mä oon sanonut niille, että siinä on väärä motiivi, jos se tulee raskaaksi. Täällä sanotaan psalmissa 49 tällä tavalla. Sinun tahtosi minun Jumalani, minä teen mielelläni, ja sinun lakisi on minun sydämessäni. Miksi tekee mielellään Jumalan tahdon? Koska rakastaa Jeesusta enemmän kuin omaa elämää, enemmän kuin sukulaisiaan, enemmän kuin perhettään. Silloin tekee Jumalan tahdon mielellään. Ja muistetaan, että rakkaus on siinä, että hän rakasti meitä ensin. Hän ei siis vaadi, että jostain yritämme sen löytää, vaan se tulee häneltä itseltään. Kiitos Jumalalle. Jeesus rakastaa meitä tahtoo yhteyden kanssamme, joka ei ole pakkoyhteyttä, vaan siinä on rakkaus motiivina. Täällä Johanneksen kirjeessä 5. luku ja 3. jae myös sanotaan tämä sama asia. Sanotaan näin. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Siis teemme ilolla Jumalan tahtoa meidän elämässämme, jos meillä on rakkautta. Silloin usko ei ole suoritus tai joku itsestään lähtevä asia, että sun täytyy yrittää olla jotakin, vaan se on elävää uskoa elävään Jeesukseen, jossa Pyhä Henki saa vaikuttaa meissä elämää. Kiitos Jumalalle. Jos meillä on rakkaus, niin meidän ei ole pakko tehdä parannusta, vaan saamme tehdä parannuksen. Jos meillä on rakkaus, meidän ei ole pakko lukea Raamattua, vaan saamme lukea Raamattua. Jos meillä on rakkaus, meidän ei ole pakko rukoilla joka päivä, vaan me kaipaamme sitä, että pääsemme rukoilemaan joka päivä. Miksi? Koska rakastamme Jeesusta niin paljon. Ja tähän Jumala tahtoo meitä kutsua. Rakkaussuhteeseen hänen kanssaan. Kiitos Jumalalle. Myös roomalaiskirjeessä sieltä 8. luku ja 28. jae sanotaan, miksi tämä suhde on niin tärkeä omistaa. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Siis nyt tässä ei sanottu niin kuin yleensä tämä ajatellaan, että kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaan uskovat, vaan jotka häntä rakastavat. Missä on ero? Sä voit uskoa Jumalaan, mutta silti aina valita tehdä oman tahtosi sinun elämässä. Sä valitset väärät tiet, sä valitset kylvää lihaa ja Raamattu sanoo, on olemassa niittämisen ja kylvämisen laki. Sitä mitä kylvät, sitä myös niität. Mutta jos sä rakastat Jeesusta, jos Jumalan rakkaus on saanut vallata sua, niin sä teet mielelläsi Jumalan tahdon. Ja silloin vaikka joskus Jumala johdattaisi sut vaikeuksiin, ahdistuksiin, tuskiin, myrskyihin, niin Jumala on sinut sinne johdattanut. Ja hän on myös valmistanut sieltä tien pois. Ja kaikki palvelee suurempaa tarkoitusta sinun elämässäsi. Kaikki, kiitos Jumalalle. Siksi hänen tulee, tai sinun tulee todella rakastaa Jumalaa. No vielä on yksi kysymys, miten sitten saada tämä rakkaus, mihin viittasin jo aikaisemmin. Roomalaiskirje sieltä 5. luku ja 5. jae.
mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta. On paljon kivempi kulkea Jumalan tietä, kun rakkaus Jeesukseen on niin palava, että Jumalan tahdon tekee mielellään. Mutta miten tämä, että Pyhän Hengen kautta päästäisiin vuodattamaan rakkautta meidän sydämeemme, voisi tapahtua myös meille? Miten voimme säilyttää rakkauden tai saada sitä lisää? Ensimmäinen asia, se vaatii ajanviettoa Jumalan kanssa. Se vaatii tutustumista häneen, että tunnemme hänet, keneen me uskomme. Se vaatii Herran kasvojen etsimistä, siis määrätietoista ja kestävää Herran kasvojen etsimistä. Ja tässä on eräs meidän aikamme ongelma. Me eletään pikakulttuurin aikaa. Meidän täytyy saada kaikki nyt ja heti ja mielellään jo aikaisemmin ennen kuin kerkesin tuonkaan lauseen sanoa. Tiedätkö, mistä huomaat sen kaikista parhaiten? Ota puhelin esiin ja mene nettiin. Ja kun oot siellä netissä, niin jos sun puhelin pätkäsee sillä tavalla, että se ei minuuttia liiku mihinkään, niin se on katastrofi. Ja kyllä pitää mennä ostamaan uusi puhelin. Tämä ei toimi ja on niin hidas. Me eletään pikakulttuurin aikaa, mutta Jumala ei ole sitoutunut meidän pikakulttuurimme, vaan hän tahtoo, että me kestäväisesti etsimme häntä. Siis uskon asioissa tarvitsemme kestävyyttä. Ja Raamattu sanoo, vaivan näkö Herrassa ei ole turhaa. Kiitos Jumalalle. En minä opi tuntemaan sinua minuutissa tai saa sinuun syvää suhdetta minuutissa, vaan se vaatii ajanviettoa ja kärsivällisyyttä. Sananlaskut, sieltä tuttu kohta. Otetaan sieltä toinen luku ja sieltä 4-5 jakeet. Jos haet sitä kuin hopeata ja etsit sitä kuin aarretta, silloin pääset ymmärtämään Herran pelon ja löydät Jumalan tuntemisen. Se siis vaatii etsimistä ja vaivannäköä, että etsit sitä kuin aarretta. Toinen asia, mitä se vaatii, että rakkaus saa oikein säilyä meillä, että me kadota ensimmäistä rakkautta, tai että se voi syttyä uudelleen meidän elämässä, niin löytyy psalmista 103 ja sieltä toinen jae. Täällä sanotaan meille tällä tavalla. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Siis täytyisi muistaa se hyvä, mitä Jumala on meille tehnyt. Kerran opetuslasten elämässä oli sellainen tapahtuma, että Jeesus oli juuri tehnyt valtavan ihmeen. Jeesus oli ruokkinut ison porukan 4000 ihmistä 7 leivällä ja joillakin kalasilla. Mutta ei mennyt siitä hetkestä kauaa, kun opetuslapset unohtivat tämän. He lähtivät pois siitä tilanteesta. Voit seurata tätä Markuksen evankeliumista 8. luku ja 17. jae. Ja nyt kävi niin, että heillä oli vain yksi leipä. Ja he alkoivat puhumaan keskenään. Heille tuli hätä. Ja Jeesus sanoi heille, luetaan nyt se ihan täältä, mitäs Jeesus heille sanoi. Eli Markuksen evankeliumi sieltä 8. luku ja 17. jae. Kun he unohtivat sen hyvän, mitä Jumala oli juuri heille tehnyt. He eivät enää nähneet silloin Jumalan mahdollisuuksia, vaan inhimilliset mahdollisuudet. Kun Jeesus huomasi sen, sanoi hän heille, mitä te puhutte siitä, ettei teillä ole leipää? Ettekö vielä käsitä, ettekö ymmärrä? Onko teidän sydämenne paatunut? Silmät teillä on, ettekö näe? Ja korvat teillä on, ettekö kuule ja ettekö muista? Kun minä mursin ne 5 leipää 5000, kuinka monta vakaan täyttä palasia te keräsitte? He sanoivat hänelle 12. Kun minä mursin ne 7 leipää 4000, kuinka monta vasun täyttä palasia te keräsitte? He sanoivat 7. Niin hän sanoi heille, ettekö vieläkään ymmärrä? Ootko huomannut, että kun sun elämään tulee vaikeuksia ja ahdistuksia, niin aika helposti unohdat sen, että Jumala on auttanut sua ennenkin.
Aika helposti sun katse kääntyy niihin myrskyihin, niihin vaikeuksiin ja ahdistuksiin, etkä muista, että Jumala on ennenkin auttanut sut niiden läpi. Sama Jumala auttaa tälläkin kertaa. Ja jos sä unohdat sen hyvän, mitä Jumala on sinulle tehnyt, niin varmasti rakkaus häneen alkaa katoamaan ja tilalle tulee epätoivo. Uskon tilalle ja rakkauden tilalle tulee epätoivo, ahdistus ja pelko, niin kuin opetuslapsillakin. Kun taas sitten Daavid on aivan toinen esimerkki. Daavid muisti, että Herra auttoi leijonaa ja karhua vastaan. Ja hän sanoi, minä uskallan kohdata myös Goljatin, koska hän on ennenkin auttanut minua. Jos sun elämässä on ollut pieniä myrskyjä, niin ota voima niistä. Niistä, että Jumala on ennenkin auttanut sua, niin hän auttaa jatkossakin. Kolmas asia, mitä täytyy tapahtua, on se, että Pyhä Henki saa avata meille Golgatan tapahtumaa niin, että rakkaus pääsee syttymään. Mä uskallan väittää niin, että mitä enemmän me päästään ymmärtämään Jeesuksen ristintyön merkitystä, niin sitä enemmän myös rakkaus häntä kohtaan lisääntyy. Koska Jeesushan opetti myös ja sanoi, joka saa paljon anteeksi, rakastaa paljon. Ja mä joskus ajattelin, että voi että tossa on se salaisuus. Että nyt mä tiedän, minkä takia ne, jotka tulee vankilassa uskoon ja ne, jotka oikein pohjalta pelastuvat, miksi ne rakastaa niin paljon Jumalaa, kunnes Pyhä Henki sai korjata mua ja osoittaa, että sinä olit aivan yhtä syntinen itsekin, kun Jumala sinut pelasti. Täällä ei ole yhtään, joka ei ole saanut paljon anteeksi, vaan me ollaan kaikki saatu paljon. Se on armoa ja se on rakkautta ja sen pitäisi saada myös meidät syttymään, että rakastamme Jumalaa. Kiitos hänelle. Jaakob opettaa ja sanoo Jaakobin kirjeessä, että joka on rikkonut yhden kohdan laista, on rikkonut koko lain. Eli olemme kaikki aivan yhtä syntisiä. Meillä tuli kerran uskoa seurakunnassa yksi mies ja meillä oli siihen aikaan ehkä joku 3-4 tilaisuutta per viikko, ehkä 3 tilaisuutta, niin se tuli sitten vähän väliä aina minulle ja muillekin vanhemmistoveljille sanomaan, että minkä takia tässä seurakunnassa on niin hirveän vähän toimintaa. Hänellä oli oikein tuska siitä, miksi seurakunta ei järjestä toimintaa, miksi hänellä oli tällainen olo. Hänellä oli rakkaus Jeesukseen. Hän olisi voinut olla vaikka joka päivä raamattotunnilla, tai vaikka 5 putkea. Mutta ootko huomannut, että kun olet ollut tarpeeksi kauan uskossa, niin raamattotuntikin tuntuu jo siltä, että voisi jo lopettaa. Ja silloin ei ole rakkautta. Mä en ole koskaan kuullut, että joku on mennyt elokuvateatteriin ja alkanut valittaa 40 minuutin kohdalla, että eikö tämä elokuva lopu koskaan. Että vieläkö ne meinaa jatkaa tätä? Mutta saarnoissa joku tekee näin, vaikka Jumalan sana on meille elämän leipä. Se on meidän ravintomme. Kiitos Jumalalle. Toinen asia, johon vielä tahdon kiinnittää meidän huomiotamme ennen kuin lopetan, on lapseussuhde ja opetuslapseussuhde. Enemmänkin puhun nyt opetuslapseussuhteesta, en niinkään lapseussuhteesta. Ainoa, mikä mulla tulee mieleen, minkä voisin kertoa tuosta lapseussuhteesta, mä olin ehkä joku semmoinen 5-6 vanha. Ja Suomessa romaneilla on semmoinen tapa, että kun näkee vieraita lapsia, niin kysytään niin kuin, että ketä sä oot. Sillä tarkoitetaan suomeksi sanottuna, että ketä sun vanhemmat on. Ja mä sitten, kun en ollut oikein isäni kanssa sikin tekemisissä, mä mietin, mitä ihmettä mä tuohon vastaan, kun mä kysyin, että kenen poika sinä olet, niin sitten mä vastasin, että taivaan isän. Ja ei muuten tullut jatkokysymyksiä. Se oli sillä käytössä keskustelu aivan kokonaan. Joo. Mutta se oli totta, se oli lapsenomaista uskoa. Me olemme kaikki taivaan isän lapsia. Hän on meidän isämme, kiitos Jumalalle. Mutta opetuslapseussuhde on suhde, jossa Jeesus on opettaja ja me olemme oppilaita. Kun ihminen tulee uskoon, niin kaikki on hänelle uutta. On uudet ajatusmallit asioihin, uusi käyttäytymistapa ja me tarvitaan, että Jeesus pääsee opettamaan näitä meille. Mä esimerkiksi olin semmoinen, en mä nyt mikään hirveä ollut, mutta semmoinen peruskova liioittelemaan.
että välillä tuli liioiteltua joissakin asioissa. Ja mä aloin sitten tekemään niin, että aina kun mä liioittelin jossain asioissa, mä heti paljastin itseni. Joo. Jos mä vaikka sanoin jollekin tällä tavalla, että mulla oli siihen, kun mä lähdin sinnekin baariin, niin mulla oli 500 euroa taskussa. Mä sanoin, että en tiedä, miksi taas meni valehtelemaan, että 50 euroa oli, jos oli sitäkään. Et en mä niin rikas ollut. Niin uskotteko, niin liioittelukaan ei enää kohta tuntunut hirveän hyvältä. Ja mä uskon, että mä sain sen ihan Jumalalta, että näin tulee tehdä, että mun käyttäytyminenkin voisi muotoutua siihen, miten Jumala tahtoo uskovaisen käyttäytyvän. Että mun puheeni voisi olla sitä, miten uskovainen puhuu. Että mun käyttäytyminen toisia kohtaan voisi olla sitä, miten uskovaiset käyttäytyy toisiansa kohtaan. Ja tämä on meille elintärkeä asia, ja se tulee vain opetuslapseussuhteen kautta. Ootko koskaan miettinyt, kun äsken käsiteltiin rakkautta, otetaan nyt sekin sitten vielä tähän. Ensimmäinen Johanneksen kirje, sieltä 4. luku ja 20. jae. Ootko koskaan tämän kautta miettinyt sitä, että onko sulla rakkautta Jumalaan? Täällä sanotaan näin. Jos joku sanoo, minä rakastan Jumalaa, mutta vihaa veljeänsä, niin hän on valhettelija. Sillä joka ei rakasta veljeänsä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, jota ei ole nähnyt. Siis jos et pysty rakastamaan veljiä ja siskoja seurakunnan keskellä ja yli seurakuntarajojenkin, et rakasta Jumalaa. Ja jos toista väität, niin valehtelet. Raamattu on sinua vastaan. Jos kannat katkeruutta, vihaa veljiäsi tai siskojasi kohtaan, et ole edes uskossa Raamatun mukaan. Tai ainakaan et rakasta Jumalaa. Aika vahvasti sanottu. Onneksi se on Jumalan sana, niin voitte sitten Raamattua heitellä kivillä, jos alkaa ärsyttämään. Älkää mua heitelkö. Niin. Mutta näin Raamattu tämä asian tuo esille. Tämä olisi ihan oma aiheensa puhua, miten meidän tulee käyttäytyä toisiamme kohtaan. Mutta käyttäytyminen toisiamme kohtaan, niin silloin synonyymi, miten me puhumme toisistamme. Se on ikään kuin synonyymi sille. Ja luen nyt vielä senkin, koska mulla vaihtui teksti tuossa penkissä, niin mulla oli valmiina näitäkin Raamatun kohtia kyllä täällä. Jaakobin kirje siellä 1. luku ja 26. jae. Jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei hillitse kieltään, vaan pettää sydämensä, niin hänen Jumalan palveluksensa on turha. Ootko miettinyt? Kaikki se hengellinen hyvä, mitä teet, voit kielelläsi pilata sen. Jos puhut pahaa, juoruat, haukut toisia ihmisiä, olet vastuussa siitä. Jeesus sanoi, jokaista turhasta sanastakin ihminen joutuu tuomiolle. Siis eikö ole totta tätä taustaa vasten se, että meidän täytyy suostua olemaan opetuslapsia, että hän saa opettaa meitä, kuinka tätä elämää eletään, kuinka me kohtelemme toisiamme ja niin eteenpäin. Ja hän myös opettaa siitä, millainen hän itse on. Opetuslapseus suhteelle on myös joitakin ehtoja. En nyt ala käymään niitä kokonaisuudessaan läpi, mutta joitakin ajatuksia niistä. Luukkaan evankeliumi 14. luku ja 27. jae. Ja joka ei kanna ristiänsä ja seuraa minua, se ei voi olla minun opetuslapseni. Luukkaan evankeliumi 9. luku ja sieltä 23. jae. Ja hän sanoi kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä, ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Siis jos tahdot olla Jumalan lapsi ja nimenomaan vielä opetuslapsi, niin se ei ole ilmaista sinulle. Ensimmäinen asia, jota me katsotaan ristin kantamisesta, on se, että se oli päivittäinen asia. Raamattu sanoo, antakaa itsenne eläviksi uhreiksi Jumalalle. Se on päivittäinen asia. Joka päivä teet uuden päätöksen, että tänäänkin tahdon seurata Jeesusta. Tänäänkin tahdon elää parannuksessa. Tänäänkin tahdon kieltää itseni, ottaa ristini ja seurata häntä. Ristin kantaminen ei ole joku sairaus tai rahavaikeudet, haastava anoppi tai mikään muukaan tällainen haastava ihminen, vaan se on asioita, joita sinä joudut maksamaan, jotta voit seurata Jeesusta. Kun Jeesus kantoi ristiä kohti Golgataa, häntä pilkattiin, syljettiin, heitettiin kivillä. Hän oli pilkanalainen ja hän joutui kärsimään häpeää voidakseen tehdä Jumalan tahdon. Nyt on hyvä haaste jokaiselle. Sen verran vielä mainostan tuota seuraavaa viikonloppua, kun on itsekin siinä osallisena.
Lähtekää ulkopuolelle leirin Kristuksen pilkkaa kantaa, sanoo Raamattu. Se tarkoittaa sitä, että rohkeasti todistat omasta uskostasi, vaikka ihmiset katsoisivat, että tuo on ihan hullu. Niin siitä huolimatta sinä todistat Jeesuksesta, siitä huolimatta sinä et kiellä häntä ihmisten edessä, etkä hänen sanaansa, koska vaikka se johtaisikin ihmisten edessä häpeään, niin se on Jumalan kasvojen edessä kunniallista. Ja me rakastamme Jumalaa enemmän kuin omaa mainettamme tai kunniaamme. Toinen asia, ihminen, joka kantoi ristiä, ei ollut enää oman valtansa alla. Siis jokainen tiesi, kun hän näki ristiä kantavan miehen, että tuo mies on matkalla kuolemaan. Hän ei enää itse määrää omaa elämäänsä. Hän on täysin toisen vallan alla. Ja Raamattu sanoo meistäkin, me emme ole enää itsemme omat. Toinen kohta sanoo, emme elä enää me, vaan Jeesus elää meissä. Elämämme siis kuuluu hänelle. Mutta monet ei ole valmiita maksamaan tätä hintaa. Mä olen keskustellut esimerkiksi ihmisten kanssa, jotka on esimerkiksi avoliitossa. Ei he suostu tekemään siitä parannusta. Mutta Jeesus sanoi, että se on hänen seuraamisensa hinta, että otetaan risti, siitä maksetaan. Ei voi vaan sanoa niin, että toinen ei suostu, vaan täytyy olla valmis maksamaan hintaa. Se maksaa, että saat olla Jumalan oma. Joku voi sanoa, että en mä voi laittaa tätä rahantulon lähdettä kiinni, kun mulla ei ole rahaa. Se maksaa, jos tahdot seurata Jumalaa. Sä voit joutua laittamaan kiinni sun rahalähteesi, jos ne on Jumalan sanaa vastaan. Miksi? Se on sun ristisi, joka sun täytyy ottaa ja kantaa. Et ole enää itsesi oma, vaan kuulut Jumalalle. Ja sen jälkeen harjoitellaan sitä, kun Jeesus sanoo, että Jumala ruokkii linnutkin ja vaatettaa kukatkin. Kuinka paljon arvokkaampi on ihminen. Hän siis kyllä pitää meistä huolen, kiitos Jumalalle. Se myös tarkoittaa sitä, että jos me tahtoisimme tehdä jotakin, mitä Jumala ei tahdo meidän tekevän, niin me emme tee sitä, vaan suostumme Jumalan tahtoon. Jeesuskin rukoili ja sanoi, ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Tuossa rukouksessa on tosi paljon. Joku voi kyllä onnistua lausumaan sen suullaan. Se on aika helppo sanoa tästä vaan, että ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Mutta että tarkoittaa sitä koko sydämestä ja valmis myös toimimaan sen mukaan, niin sitä Jumala tahtoo meiltä. Hän siis tahtoo, että sinulla on suhde hänen kanssaan. Pidä suhde palavana. Lue Raamattua, tutki sitä. Kuuntele saarnoja, rukoile. Tule seurakunnan keskelle, niin pidät näillä yksinkertaisella kolmella asialla suhteen kunnossa Jumalaa. Se kerran ratkaisee, pääsetkö taivaaseen, millainen sinun suhteesi Jumalaan oli. Siksi jos tänään oot siinä tilassa, että sä joudut rehellisesti myöntää, ei ole rakkautta. En tunne Jumalaa, ketä palvelen, tiedän vain hänestä paljon. Joudut rehellisesti myöntämään sen, että et ole niin palavassa tilassa, kun sä tiedät, että sun pitäisi olla. Niin tänään on aika laittaa asia kuntoon. Se on Jumalan tahto meitä kohtaan. Jumala ei koskaan paljasta mitään sen tähden, että hän saisi tehdä sillä tavalla, että hän painaa meidät maahan ja vielä polkaisee perään, että ähä kutti siinä näit millainen oot. Vaan hän tahtoo, että me nousemme sieltä alhaalta ylös. Hän tahtoo nostaa meidät, hän tahtoo puhdistaa meidät, hän tahtoo siunata meitä ja antaa meille voimansa. Siksi rakenna suhdetta Jeesuksen kanssa. Älä suostu uskonnollisuuteen. Hirveän raskasta noudattaa vaan käskyjä ilman, että tunnet Jumalaa. On elävä Jeesus, joka tahtoo elävän suhteen sinun kanssasi. Pyydän, että rukoillaan vielä tässä.